Joo, Tuomo, ole hyvä. Kiitos. Mä tuon tässä puhun siitä vähän, mitä toi Elina uussa kysymyksessään tuossa aikaisemmin jo kysyi, että mihin alkoholipolitiikka Suomessa sijoittuu tiukkuusasteikolla. Ja mulla tuossa referenssiryhmänä on lähinnä toi loput Euroopasta ja EU-maista. Mä tuun myöskin sanomaan ekaksi tässä jotain siitä, että mitkä toimenpiteet me tiedetään, että on tehokkaita. Mä tuun puhumaan alkoholipolitiikan tiukkuusmittarista ja sitten itse tuohon tulososioon, eli Suomen alkoholipolitiikka kansainvälisessä vertailussa. Mä tuun yrittää asettaa Suomen Euroopan kartalle lähinnä ja myöskin vertailla sitä meihin muihin Pohjoismaihin. Ja sitten jotenkin yritän tätä kaikkea vetää yhteen. No, jos nyt mietitään ja katsotaan, että mitkä toimenpiteet ovat tutkitusti tehokkaita, niin tässä nyt ei tarvita vain luottaa THL:n sanaan, THL:n tutkijoiden sanaan, vaan meillä on aika solidi tutkimusevidenssi WHO:lta, maailman terveysjärjestöltä, siis World Economic Forumilta, OECD:ltä ja myöskin hyvin suurelta osalta kansainvälistä tutkijakenttää, että alkoholihaittojen ehkäisyn 3 kustannustehokkainta toimenpidettä on fyysinen saatavuuden säätely, eli mukaan lukien ikärajat, sitten myöskin hinnat, eli korkea verotus, ja sitten nuorten kohdalla alkoholimarkkinoinnin säätelyn rajoittaminen, joka ei kuitenkaan kokonaiskulutusta niinkään laske. Tuosta voisi vielä sanoa sen, että tuon kootun tutkimustiedon mukaan, niin me lähinnä siinä viitataan tällaiseen kirjaan, joka on tullut vuonna 2010, jossa on ollut 15 tutkijaa, suurin osa anglosaksisista maista, Suomesta yksi henkilö mukana, jonka nimi on Alcohol No Ordinary Commodity. Ja se on sellainen, joka oikeasti on katsonut alkoholihaittojen ehkäisyn toimenpidekenttää ja sitten pisteyttänyt nämä tehokkuuksien mukaan. Mut mun mielestä ei vain pidä katsoa noita 3 best buysia, eli 3 kustannustehokkainta toimenpidettä, vaan ei pidä myöskään unohtaa, että alhaiset promillerajat, myöskin rattijuopumuksen tehokas valvonta, sekä myöskin se, että siirrytään sieltä hoidosta tuonne ehkäisevän politiikan suuntaan. Ja hyvänä siis yksittäisenä esimerkkinä on tuo mini-interventio, että sinne päin pitäisi saada alkoholipolitiikkaa siirtymään. No, tästä mä kerron ihan mieluusti, koska tätä olen tehnyt suuren osan työurastani. Olen alkoholipolitiikan tutkijana toiminut THL:ssä ennen sitä Stakesissa. Ja muun muassa jo 90-luvun lopulla ei ruvennut kehittämään alkoholipolitiikan tiukkuutta mittaavaa mittaria. Tämä ei ole mitenkään uusi keksintö, eli ekat tällaiset tuli jo 70-luvun puolivälissä. Ja ensimmäinen laaja tutkimus on toi Davis and Walshin 83 julkaisema Alcohol Problems and Alcohol Control in Europe, joka julkaistiin EU:n rahoituksella. Meidän maaperällä tämä tutkimusperinne juontaa juurensa just 90-luvun loppuun, jolloin me yhdessä muun muassa Esa Österbergin kanssa ja usean maan tutkimusryhmän kanssa ruvettiin kehittämään mittaria, jonka tarkoituksena oli mitata alkoholipolitiikan tiukkuutta 50-luvulta lähtien vuoden 2000-luvun alkuun saakka. Ja siinä tutkimusprojektissa oli mukana kaikki silloiset EU-maat ja Islanti, eli siinä oli 16 maata mukana. Ja silloin sitä tiukkuusmittaria, minkä silloin 90-luvun lopulla sai tai kehittyi, niin sitä on sen jälkeen kehitetty
näihin päiviin saakka tuon EU-rahoituksen turvin. Viimeisin julkaistu tutkimus, niin siinä mitattiin alkoholipolitiikan tiukkuutta 30 eri Euroopan maassa vuonna 2012. Ja myöskin tämä on julkaistu vuonna 2014 tämä tutkimus. Ja sen jälkeen nämä tutkimustulokset ei ole sen jälkeen päivittynyt, mutta ne tulee päivittymään nyt vuonna 2016, jolloin me yhdessä WHO Europein kanssa julkaistaan uusimmat tutkimustulokset tästä. Eli myöhemmin tänä vuonna joskus ajankohdasta en osaa sanoa. Tämä itse mittari, mä en sitä nyt kauhean tarkkaan tässä selitä, se löytyy tuolta kyllä julkaisusta lähteistä. Se pisteyttää alkoholipoliittisia toimenpiteitä 6 eri osa-alueella. Nämä osa-alueet on ollut samoja suuren osan tämän mittarin ihan tuolta 80-luvulta asti. Nämä osa-alueet, niiden painoarvo vaihtelee toimenpiteiden tehokkuuden mukaan. Ja tuossa ne eri osa-alueet näkyy. Toi valmistuksen ja jakelun kontrolli saa 25% pisteistä. Ikärajat ja yksilökontrolli 15% pisteistä. Rattijuopumus niin ikään 15. Mainonnan ja markkinoinnin kontrolli 15% pisteistä. Tai painoarvosta julkinen politiikka 5% ja alkoholiverotus 25. Yhteensä pitäisi tehdä 100% ja 160 pistettä. Tätä mittaria on sitten täytetty ja mukana ollut todellakin viimeisimmässä tutkimuksessa 30 Euroopan maata. Ja toi käytetty aineisto on kerätty Maailman terveysjärjestön GISA-tietokannasta, joka löytyy ihan kaikille tuolta netistä. Suurin osa ainakin siitä on sitten vain tutkijoiden saatavissa, mutta valtaosa löytyy ihan tuolta netistä surffaamaan. Jos mä ekaksi tässä sanon jotain kehityksestä, eli nämä tulokset pohjautuu tuohon ensimmäiseen vuonna 2000-luvun alussa julkaistuun tutkimukseen, jossa mitattiin 16 Euroopan maan alkoholipolitiikkaa 50-luvulta lähtien, niin se tutkimus antoi hyvin selvän kehityskulun siitä, että alkoholipolitiikka Euroopassa on tiukentunut 50-luvulta lähtien ja eritoten 70-luvun jälkeen tapahtui käänne suurimmassa osassa Euroopan maita tiukempaan alkoholipolitiikkaan. Voisi sanoa, että silloin maat, kuten esimerkiksi Ranska ja Italia, pikkuhiljaa rupesivat heräämään siihen, että on olemassa muutakin kuin sosiaalista alkoholikontrollia, eli tähän formaaliin alkoholikontrolliin ruvettiin saamaan niin kuin jonkinmoinen tuntuma myöskin Etelä- ja Keski-Euroopan maissa. Siitä voikin vetää sen johtopäätöksen, ja tulokset sitä myöskin tukivat, että Keski- ja Etelä-Euroopan maissa alkoholipolitiikka on kiristynyt, kun taas Pohjoismaissa niin meidän alkoholipolitiikka on selvästi lieventynyt. Ja selvä tällainen lieventyminen kiihtyy, tai sanotaanko se EU-jäsenyydet, Suomen ja Ruotsin EU-jäsenyydet, niin silloin toi Euroopan taloudellinen integraatio, niin se lievensi ainakin näiden kahden maan alkoholipolitiikkaa huomattavasti. Jos Pohjoismaita ja tässä Pohjoismaista kun puhun, niin tarkoitan lähinnä Islantia, Norjaa, Suomea ja Ruotsia. Tanska on vähän erilainen, mutta näissä 4 maassa niin kehitystä kuvaa heikempi saatavuuden kontrolli ja myöskin alhaisempi alkoholiverotuksen taso. Ja muualla Euroopassa ollaan taas nähty ikärajojen nostamista. Hyvänä esimerkkinä Tanska, jossa ei ollut ikärajoja ollenkaan ennen vuotta 1998. Sen jälkeen ikärajoja siellä on kiristetty vähän vähältä. Rattijuopumusrajoja on tiukennettu. Suuressa osassa EU:ta on nyt se 0,5 promille raja. Ainoastaan taitaa olla Englannissa, jossa se 0,8 on enää.
tai anteeksi Iso-Britanniassa se 0,8 on enää voimassa. Ja tiukempia alkoholimainonnan rajoituksia, hyvänä esimerkkinä siitä Ranska, josta toi Maritta Montonen varmaan kertoo enemmän. No, sitten hieman vertaillaan Pohjoismaita toisiinsa, niin tätä tein muun muassa mun omaan väitöskirjan, niin siinä voi sanoa sen, että vallitseva alkoholipolitiikka, ja se näkyy myöskin Pekka Puskan kuviosta, niin on huomattavasti vapaampaa, jos sitä verrataan vuoteen 1994, eli ennen Suomen EU-jäsenyyttä ja myöskin 60-luvun loppuun verrattuna. Ja tänä ajanjaksona tuo kokonaiskulutus on kasvanut 3 litrasta 11 litraa aikuista kohti. EUn ulkopuolella oleva Norja toimii ihan hyvänä tällaisena vertailukohtana tälle pohjoismaiselle vertailulle, niin he ovat pystyneet säilyttämään tiukamman alkoholipolitiikan kuin EU-maat, Suomi ja Ruotsi. Ja näistä kolmesta maasta, tässä oli Islanti poissa tässä tutkimuksessa, niin Suomi on eniten muuttanut alkoholipolitiikkaansa sallivampaa suuntaan. Ja hyvä on pitää mielessä, että läheskään kaikki nämä muutokset ei ole johtunut EU:sta yksinomaan, vaan myöskin maissa on omia intressejään eri tahoilla ja myöskin poliittisia prosesseja meneillään, jotka on vaikuttanut tähän nykytilaan. Mä en tiedä paljon tuosta nyt näkyy. Se näkyy ainakin sama kuvio teidän noissa handouteissa, niin tämä antaa nyt sitten vastauksen siihen Elina Ussan kysymykseen, eli onko Suomen alkoholipolitiikka EU:n tiukinta? Ei ole, se on EU:n toiseksi tiukinta, eli tuossa on Ruotsi Suomen edellä. Esimerkiksi ihan vain voisi muistuttaa sen, että Ruotsissahan alkoholia elintarvikeliikkeessä myydään vain folkölin muodossa, ja Systembolaget on auki kello 10-6 viikolla ja sitten kello 10-3 lauantaisin. Sunnuntaisin ei myydä alkoholia muuta kuin sitä folkkyöliä. Eli se alkoholipolitiikka on siellä kyllä huomattavasti Suomea tiukempaa, joskin alkoholiverotus, muun muassa oluen verotus on siellä kyllä Suomen tasoa alasempaa. No, mä en nyt sen kummemmin voi kommentoi. Se löytyy tuosta handoutista hyvin. Tuolta voisi ehkä sen poimia, eli tiukinta alkoholipolitiikkaa tässä 30 Euroopan maan vertailussa. Se löytyy Norjasta. Suomi tuli neljäntenä, ja tuossa kylläkin selvän hajura on Suomea perässä olevana maana on sitten Ranska, joka on alkoholipolitiikkansa huomattavasti tiukentanut viimeiset vuosikymmenet. Keskiarvo tuossa koko mittarissa oli 71,2 ja maksimipistemäärä tuossa oli 160. Tuo ei skaaloudu yhden sitä 160, koska mikään maa ei tullut läheskään sitä korkeinta pistemäärää. Liberaalimpaa alkoholipolitiikka löytyy Luxemburgissa. Ei mikään yllätys, Luxemburgissa on alkoholijuomien, myöskin polttoaineen ja tupakan verotaso hyvinkin alhaisella tasolla. Ja he saavat suuria verotuloja sillä, että myyvät pienenä valtiona naapurivaltioihin. Lievää alkoholipolitiikkaa löytyy myöskin Saksasta, ja sitten voisi sanoa, että sellaisen keskitason alkoholipolitiikan maiksi voisi laskea esimerkiksi Alankomaat ja myöskin Viro sinne sopii. Jos sitten katsotaan esimerkkejä alkoholirajoituksista muissa maissa, niin me tehtiin toiseen EU-tutkimukseen tehtiin kartoitus, jossa systemaattisesti katseltiin EU-maiden alkoholipoliittiset muutokset 2000-luvulla. Niitä ei kaikkia ollut tutkittu, mutta tunnistettiin ne muutokset näistä WHO:n tietokannoista ja katsottiin
että ovatko ne tiukentaneet, onko siinä ollut kyse alkoholin saatavuuden tiukennuksesta vai alkoholiveron korottamisesta ja laskemisesta, niin niitä löytyi lähemmäs 100 yksittäistä muutosta näissä 30 ja rapiassa maissa, mitä meillä oli siinä mukana. Ja 23% näistä muutoksista oli tiukentanut alkoholin saatavuutta tai sitten korottanut alkoholiveroa. Sitten muita tällaisia säännöksiä, mistä ei niin paljon ehkä Suomessa tiedetä, että Ranskassa esimerkiksi kuntakohtaisesti anniskelupaikkojen määrää rajoitetaan niin, että niitä saa olla yksi alkavaa 450 asukasta kohdin. Ja sitten myöskään niin kun on paikkoja, on rajoitettu, että missä anniskelupaikkoja saa olla. Virossa, hyvä muistaa, siellä on aika äskettäin alkoholin myynnin alkamisaikaa kiristetty niin, että sitä saa myydä vasta 10 jälkeen. Myöskin Belgiassa on olemassa sellainen sääntö, että moottoritienan varsilla sijaitsevissa kaupoissa ei saa myydä alkoholia. Tämä on myöskin ihan mielenkiintoinen asia, mikä aika useasti unohtuu. Eli että me ollaan nyt sellaisessa tilanteessa, että meidän kaikissa naapurimaissa Venäjää lukuun ottamatta on nyt tiukemmat rattijuopumusrajat kuin Suomessa. Ja sitten viimeisenä tämä myöskin ainoa esimerkki Euroopan ulkopuolelta, että Yhdysvalloissa on kansallinen alkoholimyynnin ikäraja on olemassa kaikissa osavaltioissa ja se on 21 vuotta. Jos mä nyt nopeasti vedän yhteen tämän, niin voisi todeta sen tästä kehityksestä, että vaikka alkoholin saatavuus on parantunut huomattavasti Suomessa, niin meidän alkoholipolitiikka on kansainvälisessä tiukkaa. Sitä ei käy kieltäminen. Mutta sitten jos vertaillaan näihin muihin pohjoismaihin ja monopolimaihin, niin meillä on kuitenkin niihin verrattuna huomattavasti liberaalimpaa alkoholipolitiikkaa. Sitten nämä kehityskulut on se, että niin kuin alkoholin kulutus Euroopassa on konvergoitunut, tai siis se taso on tullut eri maissa lähemmäs, siis lähentynyt toisiaan, niin myöskin alkoholipolitiikan tiukkuus tai tavat, joilla alkoholipolitiikkaa Euroopassa on pyritty rajoittamaan, niin ne on myöskin lähestyneet toisiansa. Tehokkaimmat keinot tutkimustiedon mukaan alkoholijuomien saatavuuden säätelyyn on toi korkea alkoholiverotus ja sillä pystytään siis vaikuttamaan alkoholin saatavuuden säätelyn kanssa tuohon alkoholin kulutuksen ja riskikulutuksen tasoon. Seksi onkin meidän näkökulmasta tärkeää, että alkoholihaittojen ehkäisyssä käytetään universaaleja toimenpiteitä, jotka koskee koko väestöä, eikä vain ainoastaan siihen ongelmakäyttäjien osaan. Ja konkreettisesti näiden toimenpiteiden tehokkuus Suomen kohdalla näkyy se, että nämä 5 alkoholiveron korotusta vuoden 2008 jälkeen ovat saaneet alkoholin kulutuksen ja haitat kääntymään laskuun. Ja se näkyy tuosta kuviosta myöskin, minkä Pekka jo tuossa aikaisemmin näytti, eli tuolla on vuoden 2008, jolloin vuonna 2007 meidän alkoholin kulutus oli korkeammalla tasolla 12,7 litraa, niin sen jälkeen on alkoholin kulutus nyt noin suurin piirtein 11 litrassa henkilöä väestöä kohti. Okay. Kiitos. Joo, suuri kiitos. Kello on jo vähän yli. Ajattelin, että otetaan Esa Österbyn esitys heti perään ja sitten katsotaan. Joo, ole hyvä. Mikrofoni vaan. Mikä kysymys? Elina Ussa, Panimoliitto. Mä oon etsinyt tuosta alkoholipolitiikan kireydestä niin päivitetympää versioa, kun tämä kalvo, minkä esitit, on vuonna 2012. Ja sen jälkeenhän Suomessa on sekä kiristetty alkoholimainonnan rajoituksia että myöskin veroja. Eli onko se edelleen niin, että Ruotsi on tiukempi kuin meillä?
vai, no. Vai miten se sitten muuttuu tämä paletti näiden muutosten jälkeen? Joo, siis näitähän ei ole kauhean mielekästä vaan tehdä niinku, yhden maan osalta, eli me tehdään niitä maavertailuna. Ja tämä materiaali, mikä meillä nyt on, niin se on kerätty WHO:n jäsenmaiden toimista Euroopassa vuonna 2012, ja siitä on kai tulossa uusi tiedonkeruu, mutta siitä ei ole olemassa päivitettyä versiota, mutta vaikka me päivitettäisiin näillä alkoholipolitiikan veromuutoksilla, niin me oltaisiin kuitenkin niin kuin tuossa järjestyksessä Suomi ja Ruotsi, koska ne verotasot on sellaisia, että niin Suomi kuin Ruotsi saa molemmat tuon mittarin avulla korkeimmat pisteet. Entäs se mainonta, kun meillä jakeluautot on esimerkiksi kielletty? Joo, ei se myöskään siihen niin paljon vaikuta. Joo. Joo, okay. Mutta se ei niin paljon vaikuta kuitenkaan. Joo, kiitos. Keskustelu jatkuu.